in Vietnam, for two reasons. It is the capital of has many places. Three cities international. Yritin kalastella ilmasta tietoutta siinä salakuuntelemalla opasta, mutta ei sitä nyt paljon irti saatu. Niin sitten. Toi näyttää aika kivalta pytingiltä ja sinne näyttää olevan aikamoinen kansainvaellus. Käydäänpä siellä ensin. Että semmoista. Kiltti sanoo selvällä vietnamin ja englannin kielellä, että ei lippiksiä eikä kameroita. Otan osaa. Palaamme asiaan. No se oli semmonen meininki, että siellä oli 2 jotain lohikäärme pronssiveistosta vuodelta 1842. Kuulemma ihan helvetin tärkeitä patsaita näille entisille kuninkaille. Mutta mikäs siinä sitten? Tää nyt paljon nähnyt sieltä jostain 20 metriä ja 200 turistin takaa, mutta pronssiveistoksia. Onko mitään muuta? Vasen vai oikein? No niin, täällä sitä ollaan tällaisen padan äärellä, missä keitettiin kaikki viholliset. Ei vaan, en mä tiedä mitä tällä on tehty tällä padalla, mutta rahaa sinne on viskelty. Vähän niin kuin joka maassa tuntuu olevan. Sama läppä. Laitetaan vettä johonkin astiaan ja heitellään sinne rahaa. Hyvää onnea kaikille ja varsinkin sille, joka kerää ne massit. Oikealla vaihteeksi muuria. Kyllä mikään helpoin homma on päästä kuninkaan kammioon. Mutta kai se on ollut ideakin. Henki on lähtenyt helposti, koska kaikki haluaa olla kuninkaita. No heti tästä matkalla löytyi tällainen maailman 4. vanhin portti ja ovi. Siitä nyt ei saa mennä, joten jää mysteeriksi mitä siellä takana on. Veikkaan, että siellä on karaoke. Lisää sitä isoisän vanhempaa porttia. Tästähän pääsisi oikein sisäänkin. Käydään kurkistaa. Absolutely nothing. Se on maailman vanhin pöytä ja tuolit. Ja mikä saatana toi? Aha. Minkälainen meininki? Tostahan sitä voi lukea, jos oikein haluaa tietää, että Temple Complex was designed to be harmonious, axially symmetrical and in keeping with the rules of Feng Shui. No nyt ollaan sitten Feng Shuin ytimessä. Siitä sitten sitä Feng Shui-oppia. Tiedätte mihin laittaa sohvat ja mihin kirjahyllyt. TV-tasohan ei nykyään enää kukaan tarvi. Ja onko keisari pistänyt Toyotan siihen pykäläänsä? Lähdetään katsoa mitä täällä on. Nyt alkaa olemaan kyllä Feng Shuit kohdallaan.
Queen Mother's Apartment Audience Hall. No niin, lähdetäänkö kurkistaa. Kuningatar äiti. No joo. Kyllähän tää nyt kallion yksin riittää, mutta ei nyt mitään hirveen extravagant. Ehkä kuningatar-äiti piti se suht aitona homma. Mitä helvettiä. Jäätelökauppa. No nyt mä alan tajua, miksi oli. Kuningatar-äitillä oli jäätelökauppa tässä takahuoneessa. Kaljaa ei saa, joten ai maarehii. Onko näkinkenkien keräilyharrastus ollut kovassa huudossa takavuosina vai mitä nää on tuhkakuppeja ollut? No niin. Building served as the Queen Mother's Pleasure Pavilion for fresh air and beautiful scenes. Mä taidan tietää mitä tää koodikieli tarkoittaa. Fresh air. Pajaa. Beautiful scenes. Pajassa uimaan. Ja tervetuloa kuninkaalliseen pajakammioon. Luojan kiitos, kukaan ei ymmärrä meikäläisen horinoita täällä. Mä oon heitetty pihalle ja alkaa olemaan sen verran kuuma jo, kello on 9:40. Ei pystytty auringossa enää kävelemään. Tai pystyy, jos haluaa hikoilla niin kuin saunassa. Täällä on vähän erikoinen läppä täällä Vietnamissa, kun toi on kuumimmillaan aurinko 10 jo aamulla. Ihmettelin Da Nangissa jo aikoinaan, kun alkoi nahka palo, vaikka omasta mielestään lähti aamulenkille ajoissa. Mutta esimerkiksi Thaimaassa, Chiang Maissa, niin on kuumimmillaan vasta 12 ja 12 jälkeen. Täällä 10 aamulla. Dừa hả? Ủa? Vừa à? Dạ sao nặng á? Ở đây nặng đấy, qua dừa bên đi nè. Đúng rồi. Dạ. Chúng tôi biết nhé. No niin. Mikäs se tämä on? Lähdetään katsomaan. Kien Trung Palace Circle. Että palatsi ja pukka. En kyllä tiedä mikä läppä tää on, mutta tässä on tenniskenttä tässä palatsin vieressä. Niinku... Joo. Ei kai siinä. Asiallehan olikin erittäin luonnollinen selitys. Täällä on entinen kuningas Bao Dai. Under deep influence of Western civilization, he was interested in sports, especially keen on driving, boat rowing, tennis, golf, shooting. Oli 3 tenniskenttää täällä aikaisemmin. Ja tää on sitten restauroitu. Aika moista.
No siinä kelpaa ottaa selfieitä. Saattaa käydä Tinderissäkin ihan erilainen flaksi. Huvittava läppä, nää äijät häätää täällä pois kuvista. Siis me saatana valkonaama pois sitä edestä, että muuten annessa valokuvia. Täällä on niinku tyyliin 500 henkeä ottaa valokuvia. Voitte kuvitella, jos jokainen haluaisi sen kameran ja kuvattavan välisen tilan pitää tyhjänä, niin eihän tästä tulisi mitään. Ai. Nyt se Cyclo saa unohtua. Mä haluan tällä takaisin kämpille. Ai. Tässä on nyt pyöritty aivan liian kauan ilman mitään juotavaa, kun tuli ne elektrolyytit tempastua jo ennen kuin astui sisään tähän koko linnakkeeseen. Nyt juomaa keisarilliseen pöytään naattiin. On kyllä kuninkaallisen luokan soija myös päällä. Tässä on hikoiltu, mutta onneksi on Rewire. Rewiret meni kyllä suoraan kuin kuninkaallisiin ikeniin. Ei tosa jaksanut istua tuossa hälinässä, turre tulee joka puolelta ja näyttää siltä, että me ollaan tulossa kokonaan tänne toiselle puolen tätä aluetta. Ja nyt oikein usko, että nyt enää takaisinkaan kävele. Ehkä siellä nyt jäi sitten joku kuninkaallinen kammio näkemättä, mutta eiköhän tää nyt piisaa. Mennään katsomaan mitä täältä löytyy tältä kylän takaa. No niin, semmoista siellä oli. Oli mukava käydä, ihmetellä. Paras aamukävely hetkeen. Tai no en tiedä, on ne Dananginkin aamukävelyt aika komeita siinä rannalla, mutta tää oli ainakin spessua. Huomattavasti spessumpaa kuin mikään muu. Nyt lähdetään katsomaan vielä, jos tosta löytyisi jotain aamupalaa ennen kuin otetaan se Cyclo tai sitten se laiva takaisin. Tai sitten molemmat. Mä kyllä tuntia rupeaa ajelemaan sitä Cyclolla, mutta katsotaan. Antakaa niin yksi ravintola, mikä on auki. Ruokaa ei vieläkään löytynyt, mutta ainakin löytyy kookoksia. Siitä sitä tuoretta kookosmehoa kitusiin hintaan 13 000 dongia. Eli vittua se nyt sitten tekee. 40 senttiä euroa. Kelpaa kyllä. Moro! Joo, ei otettu nyt laivaa eikä Cykloa takaisin. Pidetään vähän modernimmin Grab-taksilla, mopotaksilla. Ukko ajaa kuin vanha tekijä, eikä on kyydissä kuin vanha tekijä.
Vielä viimeiset morjestukset Citadelille. Se alkaisi olemaan tää videoni paketissa ja hieno homma jos jaksoi kattoo. Ja jos tykkäsit, niin tilaa kanavaa ja jos et tykännyt, niin älä tilaa. Seuraava video on tulossa anyway, joten se on moro.